kertaa satasen finaali. Ja Alkuerin nopein Espoon Tapiot menee rataa 3. Ja menee hyvin. Ja ensimmäinen vaihto Espoolla päälle. Ai ai ai, siellä kaatuu yksi joukkue. Mutta sitä ei jäädä murehtimaan. Espoo vetää kovaa takasuoralla. Johannes Hakala. Ja Espoo vaihtaa ensimmäisenä. Espoo 3. osa. Joonas Jeppinen, Suomen mestari. 15 sarjasta eli juuri tästä sarjasta. Ja Espoo tulee suvereenissa johdossa. Vaihtaa ykkösenä radalta 3. Valtteri Koikytö, 16-vuotisten SM7. Tuo Espoon Tapiot, ellei voi vaihtoehtoa, sattunut Suomen mestaruuteen. Espoon Tapiot kiihdyttää 45-01. Viipurin urheilijat on kakkonen ja sitten Tampereen Pyrintö maalissa 3.